Hei vaan taas kaikille tarttuu jälleen kerran uuden indie-pelikokeilla tänä vuorossa Unforgiven Another Hymn. Se kyllä tulee sanolta se, että mun on ajattanut purka pois, ottakaa hetki. No niin, eli nyt ollaan takaisin. Mä en tiedä yhtä, miksi mulla on se purka ei suu. Mutta anyway, tää Unforgiven Northern Hymn vaikutti tosi mielenkiintoiselle peli sen takia, että tää on niinku kaupeli. Ja tää niinku nähtävästi keskittyy, mitä mä nyt ymmärsin, niin tämmösiin, sanotaanko niinku kauhu, niinku folkteileihin niinku skandinaavialaisista, muistaakseni. Jos mä nyt oikein muistan, että se oli joko ruotsalaisista tai skandinaavista yleisesti niinku niihin taruolentoihin, mitä niinku täällä Skandinaavian niinku historiassa olen kerrottu ja folkteileissä, joten se on niinku mielenkiintoista. Okei, sitten tässä on oikein näppäimet, run, crouch, control ja space, hyppy, joo, kaikki on interaktia, light match ja toss match. Tää todennäköisesti tulee olemaan varmaan pimeä peli, joten mennään suoraan start game, yay! Okei, mielenkiintoista nähdä sitten, että can't breathe. No mä ainakin pystyn hengittämään. Pitäisikö tässä ruudussa näkyäkin jotain? Koska mulla ei ainakaan näe mitään. Se on sydän. Okei, eli päähahmo kuoli, eli se oli tässä tää video, joten nähdään taas ensi kerran seuraavaksi. Ei sentään loppunutkaan vielä. Hello! Mulla on kivat tennarit. Ja näköjään kivat farkutkin oli. Wow. Ja miten kuvasti toi vesi meni, kattokaa. Mä oikein purasin oman kielenikin, koska no se on taipunut puhelin, herran jestas. Must find help. No se on kyllä, tietkö, just vai. Herran jestas, miten pimeä peli on. What the fuck. Se ei auta, että mulla on hirveen niinku, mulla on tommonen iso vittu valo tossa, se läikyttää suoraan mun silmään. Kattokin tää veden kulun nopeus. Herran jumala, se on super speedissä. Okei, mä veikkaan, että mun ei ehkä kannata mennä täysillä menemään tonne täysin pimeyteen, tonne mehtään, joten mä jatkan seuraa tätä rannikkoa. Täällä on se vähän valo. Mä en tiedä, mistä valo tulee. Tuleeko tää kuusta? Näyttävästi kuusta. Mä oletan, että se tulee toi valo tosta kuusta. Mut se ei jostain kumman syystä osu tohon niinku... Jesus! What the fuck? Okei, palkintomaailma äänekkäimmistä saakeli vittiä niinku kärpäsestä löytyi tälle pelille. Kiitos. Mitä vittiä? Herranjumala, tuo säikäytti mua. hyvä asia, kun tollaset rupee säikäyttää mua. Okei. Pitäisikö mun... mikä tuolla on? Onko se... Se on näkö... Valo? Kohti valoa, let's go! Hello. Interact. E-pickup. Nyt mä sain matchit. Nice. Mitä mulla on yllättävän ohut käsi? Se on ohuempi käsi kuin mulle, mä oon oikeesti yksi ruipelo. Väärä, press left, mä oon... Oh my god, no. Talo? What the fuck, Jesus! Press space? Mä veikkaan... Veikkaan, että mä oikein tonne pääsen loikkaan. God damn it! Vittu, mä sitten menen. Mä lähden kulkemaan saklin mehtään pimeyteen. Saperi. Saperi siihen. Maailman kaikki on se ilmiselvästikään halunnut mua tonne. Ilmiselvästikään. Okei. Mä lähden seuraa tätä. Okei. Laitetaan matchit. Teeks mä mitään? Eks kuse mua? Drop the match. Miks mä droppaisin sen? Okei, cool. Mä en tiedä yhtä minne sun on menossa, mutta... Oh, hello! Why? Miks sä olet tämmönen rad... Sure, täällä on tämmönen random valo. Se oikeesti tulee niinku lähemmäs mun niinku sormia. Eli tää nähtävästi jossain vaiheessa niinku palaa. Hello? Onks kuka täällä toimistelemässä? Mikä toi tömin ääni se oikeesti on? Mikä toi tömin ääni on? Hei oikeesti, siis kuka hitto täällä tömistelee, hä? Onks mulla joku... shit. Onks mulla joku tietty määrä näitä... matcheja? Nähtävästi ei. Koska mulla ainakaan missä vaiheessa tulee mitään niinku ilmi, että... Mulla olisi niinku, että tämän verran matcheja jäljellä näitä tulitikkuja. Mikä ihmettää niinku musiikki on olevina? Aivan, joo, aina mä mietin tätä hetken. Et jos mä vaan meen tonne rantaan, ja mä niinku oon siellä. Jääkö mä näen koko ajan jotain tulla? Mutta niinku, ehkä mä menen sinne rantaan mieluummin. What? Onks tää niinku checkpointti olevinaan? Nähtävästi.
Niin tota, mä veikkaan tota, että mun ei ehkä kannattaisi mennä luolaan, mutta hei, miksi ei? Mennään suoraan luolaan, koska tää on hyvä idea. Hehehe. Toivottavasti kukaan kauheus ei seuraa minua täällä. Oh my god. Ai, nytkö se musiikki loppui sitten? Ja tiedättekö, jos on oikeesti tulitikku, se paistatuttaa vähän enemmän valoa kuin mitä tää antaa. Tulitikku antaa yllättävän paljon valoa. Tai ylipäänsä tuli antaa yllättävän paljon valoa. Se ei oo niinku näin heikko. Se todellakaan on näin heikko, mikä tää niinku antaa olettaa. Se sinällä mua ärsyttää niinku nykyään, niinku, jos haluaa niinku tehdä kauhupeliä tälle, varsinkin jotka on niinku ensimmäisen persoonan ja tämmösiä. Jolle se keskittyy siihen NSCM pimeyteen tällä tavalla. Mä en tykkää tällaisesta. Koska niinku se on niinku silleen, että valo ei toimi näin heikosti. Ois vaikka, oh hello! Okei. Okay. Moi, onks toi jotenkin tärkeä juttu? Cool. Plus tommonen joku syystä. What? Anteeks, kuka täällä juoksetelee alasti, hä? Kuka täällä juoksetelee alasti? Sit sä et saa juoksetella täällä alasti, tää on niinku, tää ei oo mikään nude beach. Okei, okay. Aikaanko sä jumpscareta nyt mut? Wait for it! Jumpscare? Ai ei, ihme. Niin tota, vaikka tässä pelissä oli silleen, että varo, tässä on jumpscareja, pimeitä paikkoja, niin no moi! No ei pelota mua, no ei niinku vaan tolle vaan. Sitten jotenkin tuntuu vaan tyypille, että semmonen niinku alaston tyyppi juoks. Anteeks? Eiks kuse mua? Joku se. Silleen kivat vaan sulle, mutta mä en kaipaa mitään tuutulaloa. Mä en oo rupeamassa täällä nukkumaan tai mitään. Niin mulla ei se ajatus kesken. Mä en todellakaan dikkaa tämmöisestä ideasta, että valo ei toimi näin heikosti. Valo ei todellakaan ole näin heikko, että jos sulla tosissaan on niinku tämmönen valo. No moi! Rili! Oh, se on suora mun nakaa ees, ei kokki. Okei! Okay. Bye! Au! Sä purasit mua! What the fuck? Näyttä! Jumalaut, sä oot tämmönen nudisti täällä sakelin keskellä luola ja sit sä vaan tuut purasen mua? Come on, dude! Se on vaan epäreilua. Mut tota niin, valo ei toimi näin heikosti. Okei, okay. Mua ärsyttää se, jos ihmiset tekee kauhupelejä, että ne niinku ajattelee, että tää pimeys on kauheeta. Se juttu on nähty. Was that what we look like? I believe so, brother. Oh. Oh, hello! Oh, teitäkin purastiin. Aivan! Eli musta tulee puu? Sekä mun pitäis tästä olettaa? Hold Q to check arm. Okei, okay, cool. Onks toikin joku mekaniikka? Okei, okay, puota se. Niin, en mä nyt sano tälle pelille, että se olisi niinku väärin, mutta Resident Evil 7 esimerkiksi teki tosi hyvin sen, että ei tarvi olla aina niin pimeetä, että niinkun peli olisi pelottava. Resident Evil 7 oli aika valoisa koko ajan, et siinä harvemmin oli mitään pimeitä pelikohtia, joten ja se oli oikeesti pelottava. Oh. His fault, he who lived here, he who let them in, he who starved everything. You know what, dude? Mitä sä osoitat? Osoita sä sun käteen. Mä tiedän, mulla on käsi. Oh, se alkaa näyttää vähän huonommalle toi käsi. Eikö mun pitäis vaan kiirehtiä? Jatka tätä suoraa reittiä eteenpäin. Hello! Don't hurt my mother. Mitä? Väität sä se, joka puri mua sun mutsi? Tiedätkö, mä läpsätän sun mutsin sakelin aamalle? Saki tulee ja puraa se mut ja muuttaa mut puuks. Oh, hello! Oh! Hush, my baby. Rili, sä laitat mut sytyttää sun lapsen palaamaan, niinkö? Tähänkö tää peli on mennyt? Jo nyt se laittaa mulle tämmösen moraalisen niinku vaihtoehon. Seriously? Fine! Wait, you fuck it! Palaa saakli, et sä oot vaan puu. Et sä en oo elävä, vaikka sä kuiskat ja silleen. Okei, okay, palaat sä. Oh, hold it. Yeah! Please don't! Ah, fuck you. Eikö mä voisin välittää? Seriously? Tossa ei ollut minkäänlaista niinku juttua, koska niinku, you know, mulla ei ollut minkäänlaista niinku
niinku motivi niinku tunteikkaalta niinku vasta kohtaa tosta niinku, että se oli poinen, se oli lapsi. Joo, mä ymmärrän. Joo, se puras mua, se muuttuu. Mäkin muutun nähtävästi jossain vaiheessa puuks. Mä en nimittäin liikunut ollenkaan. Niin mä todennäköisesti muutun jossain vaiheessa itse puuks. Mutta you know, mulla ei ole mitään tietoa, oliks toi huono ihminen vai paha ihminen. I have no idea. Katsotaan mun kättä. Aa, katsotaanko se muuttuu puuks. It's great. Mä tykkään tällaisista lomamatkoista, että mä muutun puuks. Sitten mulla tuli tosi huono vitsi tosta vielä. Sille, en mä ehkä sanokaan. Se liittyy peniksiin. Hello? Okei. Okay. Joku kurnas. Joku halusi ilmeisesti jotain niinku mahakurni tai jotain. Yleisimmät mun vitsit, mitä mulla tulee päähän tämmöisessä hetkissä, eli se on niinku johtu. Wow! Okei! Okay. Moi! Jatka sä vaan stallailua, mäpäs voisin heittää tämän poikki ja vitsi suoraan laittaa uuden. Mä en tiedä oikein mitenkä tää mekaniikka nyt, että tää niinku tämmönen, no tää on pimeä siis joo, mä ymmärrän sen, että sen pitää nähdä eteenpäin, että sä näet valon, mutta niinku, onko tää mekaniikka silleen, että jos mä niinku oon liian pitkään pimeydessä, niin jotain kauheata tapahtus. Niinku silleen, että niinku joku hyökkäs mun päälle, jos mä en, vähän niinku Don't Starve. Niinku Don't Starve sanois, että jos sä oot liian pitkään niinku täysin pimeydessä, sä kuolet. Kirjaimellisesti. Oh, wait! Mä oon toisella puolella täällä. Nice! Okei, cool, voiks mä... Really, mä en voi sytyttää tota... Well, god damn it! Okei, mä menen tänne taloon. Knock, knock! Onks kukaan kotona? Tossa ainakin söpö tämmönen, kattokin. Oh, hello. Mikä sä oot? Rune Svensson. Osteros Väri. Okei, tää on niin... Tää on ruottalainen näköjään peli, joo. Noo, mä muistan, meilläkin oli joskus tämmösiä pentuna. Meillä oli kanssa jossain tollasia niinku esillä. Rune Svensson and Henrik Andersson. Wow. Okei, mä seison siinä eessä. Sorry. Excuse mua? Kuorsasko täällä äsken joku? Kuka täällä vittu nukkuu tähän aikaan? Jäppi, yö on vielä nuori mun hyvä ystävä. Okei, voiks mä... Ei, toi Rune Svensson. He tasteres maalin first spontan reesan. Most popular travel locations for a spontaneous trip. Mä en todellakaan ymmärrä vitti ruotsia, joten pahoittelen lämpimästi. Sacrificial rituals of the old days. Joo, tota... Mulla alkaa pikkuhiljaa niinku näkemään tää pääkuva tässä, elikkä... Henrik Andersson ja... Joo, Henrik Andersson, mutta sitten on Rune Svensson. Ketkä nää kaksi ihmistä on. Mä veikkaan, että ne niinku tuli tänne tutkimaan tätä... Näitä just näitä vähän niinku varmaan folkteileja tällaisia. Nyt ne sitten niinku... Muuttu puuks todennäköisesti. Okei, tota... Voiks... Hello? What the fuck? Jesus! What the fuck? Hello? Okei. Pitäis mun niinku sytyttää... Hello? Onks jumpscare? Oh! Se on se varmaan se iso tyyppi, joka tuli tänne ja vitja. Hello? Silleen, se jätkä nähnyt hyvää päivää. Okei. Okay. Niin suuntaan pitäis mennä. Mä vaan jatkan suoraan. Musta tuntuu, että tää peli sinällään niin kuin NS kertoo mulle aina, minne suuntaan mun pitäis mennä. Okei. Okay. Oot sä iso tyyppi jossain täällä? Come at me, bro! Mä en vitja pelkää. Ehkä hieman, mut you know, ei mä niin paljon kuitenkaan. Mä väikkän, että mä kuulen sen aika hyvin, jos se tömistelee tosissaan mun jonnekin niinku mun kimppuun täällä. Okei, se nähtävästi nyt, se toinen oli nähtävästi Henrik ja toinen oli Rune Svensson. Nähtävästi sillä tavalla se nyt meni. Että nyt se niinku yhtäkkiä tappoi nää molemmat. Josta kumman syystä ne selvisi näinkin pitkään täällä. Okei, cool, täällä sata vettä. Miten se ei sammuta mun tätä tulitikkua? Mun ainaista pikkusta valoa. Aa, tuli sieltä! Voinko mä sytyttää jotain uutta? Näköjään en. Okei. Okei. Tää täällä vähän kusessa.
Se nähtävästi saa mut kiinni. Maybe. Se alkaa kuulostaa, että se alkaa aika lähellä. Mä haluaisin käytyä kahtomaan, minkä näköinen tyyppi tää on, mutta mä veikkaan... Hello? What the fuck are... Oh, hello! Sulla on kättä. Oh, we are 5 students who made this game. To be able to make the best experience possible, we really appreciate your opinions and feedback. Okay, cool. Se oli yllättävän lyhyt. Mä luulin, että se olisi totta kai mä aika paljon... toi on cooli. Toi on cooli concept artti, että mä muutun puuksi ja se on niinku tolla tavalla. Toi on siisti näköinen. Nice. Mutta yllättävän lyhyt. Totta kai mä juoksin aika suoralla läpi, vaan että mä sprinttailen tällä tavalla. Mutta siis mulla on semmonen niinku... Niinku nyt ollut se niinku kauhupeleissä, että mä oon jotenkin kasvanut niihin kiinni. Jotenkin niinku jollain erityisellä tavalla. Että mä niinku tommosissa niinku first person kauhupeleissä mä tarkoituksella sprinttaan koko ajan. Koska aina jotenkin tuntuu silleen, että jos mä en sprinttaa, niin joku voi tulla mun selän takia yhtäkkiä ja buu! Säikättää mut ja niinku, siinä tulee game over. Joten en tiedä, tässä on hyvä potentiaali. Mä tykkään tosta ideasta, niinku, että sä niinku, nyt mä ymmärrän, miksi tuossa Unforgiven nimessä on toi puu. Että sä niinku pikkuhiljaa muutut puuksi ja sun nätvästi pitää selviytyä. Jollain tasolla varmaan niinku, ehkä jotain niinku, ottaa poikkein sitä annesta, että sä et nyt täysin muutu puuksi. Että sulla olisi jotain niinku, hiili-itemeitä tai jotain, millä sä vois niinku, ehkäistä sitä, että sä et niin nopeasti muutu puuksi. Sun pitää päästä peliin sillä tavalla niinku, läpi, että sä et niinku, ennen kuin sä muutut puuksi, sun pitää löytää se tapa, niinku, millä sä et muutu puuksi. Mutta niinku, joo okei, toi oli tosi mielenkiintoista. Tässä sinällä oli mielenkiintoista, että mä näin niinku tyylin 3 erilaista monsteria. Että oli toi iso jätkä, jolla oli jo ilman kättä, sitten oli se, joka puri mua, se ihme ja nudisti. Ja sitten oli toi ihme viulusoittaja tuossa ihme joessa. Joten mua kiinnostaisi tietää niinku niiden alkuperät, koska tää todellakin niinku kuulema keskittyi niinku näihin folkteileihin, niin... Nähtävästi ruotsin folkteileihin, koska tää nyt huomasi, että on tosi ruotsalaisten tekemä, joten... Tosi mielenkiintoinen, kiva idea, mutta just se, että niin kun mä oon jostain syystä kasvanut kiinni kauhupeliin, varsinkin tällaiset, että mä vaan sprinttaneen yllättäen nopeasti läpi, koska mä tiedän, että joku voi tulla mun selätäkään ja tappaa mut ja tällä tavalla, niin. Mutta oli siis hyvä alku, tässä on hyvästi potentiaalia, mä vaan en tykkää tästä näin pimeästä ideasta, että tää pimeys on niinku idea, joka on niinku, vähän niinku tuputettu jo, et se on niinku semmonen niinku game design, joka niinku on jo niinku liian, se on niinku vähän niinku shachu, se on niinku liian paljon ollut esillä tämmönen niinku pimeysjuttu niinku kauhupeleissä, että sun pitää käyttää valohyödyksiä, että sä näet eteenpäin. Tai jotenkin musta liian semmonen niinku tehty juttu. Joten mä en niinku siitä hirveästi innostu. Mutta tässä on hirveästi potentiaalia, mua on mielenkiintoista nähdä, että kun kumminkin näkyy jo 3 niinku ns. Tommossa monsteria ns. Jo niinku tuli vasta näin lyhyessä demossa, niin tässä on ilmeisesti potentiaalia. Mä vaan toivon, että ne saa niinku vähän parannettua tota pimeysmekaniikkaa. Mutta jos te tykkäsit tosi paljon tästä, niin käy pelaamassa itse tuolla. Mä laitan linkin tuonne alapuolelle tähän demoon, niin te pystytte itsekin pelaamaan ja perustamaan teidän omat mielipiteet. Tää on vaan mun mielipide, koska mä oon vähän niinku kasvanut kiinni kauhupeliin, okei? Mutta anyway, kiitoksella kerran, kun olette mukana ja toivottavasti tyksitte. Jos tyksitte, vaan tykkääpä tuolta alapuolta. Arvostaa todella sen teette. Musiikkaverit ja kaverit tuottais kelle vaan. Musiikkaverit on oikein kauneen, nähdään taas ensi kerralla. Se on moi moi!